Moi kaikille, kiitti tuosta 45 tuosta tilaajasta, se oli kyllä aika hyvä. Mä en niinku tiedä, mulla oli 43 muistaakseni, mutta sitten mä heti pääsin 2 tilaajaa plussaa. Toi oli kyllä aika hyvä. Jatkakaa sama. Kattokaa, kun mä haluan lisää tilaajia, koska niinku ehkä tiedätte, mä oon tehnyt niinku niin monta videota siksi, koska mä halusin tilaajia, mutta mitä te teette? Ettekö te ole vieläkään tilannut? Jos te ette ole, niin ehkä näette semmoisen peukun, niin klikkatkaa siihen ja sitten näette siellä alhaalla vasen alakulma, niin vähän ylhäällä vasen alakulmaa, niin siellä näkyy semmonen kuva, ja se on varmaan mun kanavan kuva. Sitten siinä lukee tilaa, niin klikkatkaa sitä, koska mä haluan oikeesti mä haluan nyt tilaajia lisää. Mä oon tehnyt yli 260 videota vaan silleen, että mä saisin lisää tilaajia. Elikkäs neille, niin nyt oikeesti mä en viiti oikein pelleillä teidän kanssa. Ettekä tekää viitin nyt pelleillä, niin laittakaa nyt se tykkäys. Ja tilatkaa mun kanava. Moikka!